Uusi päivä, uudet kujeet. Hommana vaihtaa Volvoon toi kytkin sylkkä, niin sais auton taas liikuteltavaan kuntoon. Mulla täällä löytyy ihan kytkin sylinteri siihen Originelli, niin katsotaan jos sais tällä toimia. Mulla ei vaan taida tohon olla tällä hetkellä nippaa tohon. Ei taida olla nippaa tuohon noin, kun mulla menee A4-linjalla täältä liitos, niin mun mielestä mulla ei oo ehkä, kävin ostamassa, mutta unohdin ottaa mukaan Banjon tohon, että sais jatkettua tuon A4-nipan tonne, mutta mulla on ehkä tuossa pihalla olevassa varaosa-autossa oikeanlainen nippa tohon. Sais ton paikoilleen. Kyllä. Niin. Ei kun ruvetaan hommiin vaan. Joo, ekana otetaan täältä kytkimen nestelinja auki. Se on A4. A4 kiinni. Mulla on tämmösiä muovitulppia näille, niin ei välttämättä ihan kaikki nesteet lentele pitkin poikin, kun näitä aukoo. Noin, jospa siellä nyt pysyisi suuri osa sisällä nyt tuolta välistä on liitin irti. Ei muuta, kun otetaan tuo toinen noista kanssa auki. Tää saattaa ihan vauhilla tän irti tästä. Kun toi menee suoraan säiliölle, ettei sieltä tuu nestettä hirveästi pihalle. Maalipinnat ei tykkää juurikaan jarrunesteestä. Tosta noin on auki ja nostetaan tohon noin. Sitten vaan polkimen päästä irti ja katsotaan, jos sinne sais jotkut adapterit tehtyä tuohon uuteen sylkkään, niin voisi toimia ehkä paremmin. Mä veikkaan, että toi ei mahu toi ahanliitin suoraan siitä, kun se sylinteri tulee melko pitkälle tänne. Se alkuperäinen. Niin. Toi on siis 075 pääsylkkä, mikä tuolla nyt on uusi laitettu. En muista merkkiä, joku Kiinamalli. Tai oliko se OPP. Eli ei mikään edes halvimmasta päästä oleva Kiinan versio. Niin se pitäisi vaihtaa sinne alkuperäisen tilalle, koska tää setup on ollut alkuperäisellä kytkinsylkällä toimiva. Mut se, että miksei tolla toimi, että onko toi paskana toi sylinteri vai mitä, niin kuka tietää. Niin vaihdetaan sinne nyt tuo alkuperäinen, jos saataisiin auto liikkuu, niin se olisi vallan positiivinen asia. Joo, OPPn sylkkä se oli. Se saatiin tosiaan irti, mutta katsotaan seuraavaksi, miten saa se Orkkiksen takas paikoilleen. Toi on toi A4-lähtö, tää Banjo-lähtö, niin se on ollut toi, mistä letku lähtee tonne kytkin sylkälle, niin siinä on tupla banjopultti ollut tossa noin. Niin siinä oli alun perin lähtöjousille varattu tolle kytkin paineen mittaukselle, mutta sitä ei vielä saatu puuhattua siihen. Tai kokeiltiin, mutta et saatiin kunnolla ilmattua toi kytkin, joka osoittautui haastavaksi sen kanssa. Niin. Mut. Katsotaan sitten, miten sen saa verrattuna siihen Orkkikseen. Niin. Eli se on ton verran pidempi tää Originelli. Niin. Katsotaan, jos jompikumpi noista kierteistä olisi sama, mikä tuolla päässä on tuo. Niin sais sen sopimaan sitten. Joo, tässä kun hetken näitä
laatikollinen A-nippaa muuta vastaavaa, niin ei löydy sopivaa adapteria. Niin mä nyt ajattelin, että mä leikkaan tästä A-liittimestä ton liitiosan irti ja sitten tää orkkisputken pätkä on, laitan tosta poikki ja sulatan tigillä siihen sen. Niin sillä sen saa ainakin tehtyä. Siitä ei välttämättä, kyllä sitä yllättävän siisti tulee, mutta tämä kierre on tosiaan 12.1 ilmeisesti, mikä tässä on, niin mulla ei sellaista ole tähän hätään ja mä haluaisin ton saada nyt tehtyä. Niin sit sen pystyy hyvin äkkiä kyllä vaihtaa sitten, jos haluaa, niin laittaa banjopultin, jos sit haluaa laittaa tulevaisuudessa sen kytkin paineanturin. Niin mä laitan tosta nyt kameran pyörimään, kun puuhastelen ton kyseisen osan. Voi olla, että mä myös sorvaan ton sopivaksi ton A-nipan. Mut joo, katsotaan. Mä tykkään itse sorvata A-liittimiä tälleen, että laittaa A-liittimen sorvinkaraan ja sitten tämmösen adapterin sit vaan siihen ruuvata, niin kun tää kumminkin pyörii aina myötäpäivä eli kiristyssuunta, niin toi ei ainakaan pääse löysälle tosta. Se on helppo sorvata siitä sitten. Nyt siinä on kiva pinta. Nyt mä vielä poraan siihen ton putken kokoisen reijän, niin sitten sen saa vähän upotettua sinne. Saa kivan tiiviin sauman siihen, kun sitten ei tarvii yhtään lisää ainetta työntää ja sen saa vaan sulattaa tigillä kasaan. Nyt meillä on saatu koneistettua tästä tämmönen, niin seuraavaksi hitsataan se kiinni tuohon putkeen. Metallintyöstöpiste, tai siis mä teen jokainen työtaso vähän sekaisin tällä hetkellä, kun ei ole ollut kiinnostusta hirveästi siivota, niin tässä mä oon tällä pöydällä erikseen alumiinit ja muut TIG-hitsailut, niin saa vähän puhtaammissa oloissa tehdä. Ei vaan, mutta ei ole kumminkaan tätä ruostemähmää ihan täynnä, niin mahdollisuus onnistumiseen sentään on. Noin nikkää meillä on toi sovitettu tuolleen, niin ei muuta kuin sulattelemaan se tuohon. Välttämättä tosiaan en lähtisi jarruosia tekemään tälleen, mutta kun tää on kytkinlinja, niin tää ei ole ihan niin oleellinen turvallisuuden kannalta, niin tän vielä uskaltaa tehdä tälleen. Pölyää. Vähän joutuu lisää ainetta tökkäämään. Noin. Nytpä sen pitäisi olla. Nytpä sen pitäisi olla. Hyvä. Maadotuspiuha pois ja sinne meni kahva ja näyttäisi olevan sulanut ihan ympäri asti. Ja kulkee vielä, ei mennyt tukkoon. Ei se nyt kedon kauneen kukkanen ole, mutta varmasti toimiva. Vallan hyvä. Ei muuta kuin jäähytellään ja laitetaan kiinni.
tuossa sorvaili vähän. Tosiaan mä haluan käyttää AN-liittimiä, niin tässä orkkis sylkässä on tolla kohtaa tämmönen letkukara. Niin nyt mä sorvasin vastaavanlaisen karan siihen, että se pysyy tuolla. Se istahti sinne ja se ei nouse sieltä ihan helpolla pois, että ihan oikeanlaiset purseet siihen sai tehtyä, että se pysyy tiiviinä. Täällä ei paine ole, niin se ei ole niin justiinsa millainen se on. Niin. Seuraavaksi mä käyn heittää sen paikoilla ja katsotaan saanko me kytkin toimimaan. No niin, nyt siellä olisi uusi sylkkä paikoillaan. Siellä näkyy se hitsattu putki siellä. Niin pitäisi vaan saada ilmattua toi kytkin. Eli ei isoja enää. Veikkaan, että siihen saattaa tarvita jonkun ilmaustyökalu, että mä saan ilmattua ton, koska toi ei... Nää Volvon sylkät ei tunnetusti ole hirveän hyviä ilmautumaan, mutta... Tai ei se Volvostaakin, niin vaan toi Pemarin pää, mutta tuolla alapäässä ei pitäisi olla ilmaa. Sillä, että kun sais ton pääsylkän täyteen nestettä, niin mä veikkaan, että saa toimivan kytkimen. Jos ei muuta, niin mä käyn hakea tohon Biltemasson sitä, millä saa paineen tohon kourun tai säiliöön, niin sitten vaan pumppailee jarrut läpi. Niin. Tai ei, mitä mä jarruja ilmaa. Katsotaan, jos sen saisi nyt ilmattua, mutta jos ei saa, niin pitää käydä hakea se Piltsun työkalu, niin sillä ainakin saa kuntoon sen. Ei siinä. Tällä videolla korjattiin kytkinsylkkä. Tai ei korjattu, mutta vaihdettiin ja sorvattiin ja puuhattiin. Niin ei kai siinä taas muuta kuin seuraavan videon pariin.